kyllä on hyvät fiilikset, että innoissaan on menossa jäälle, että vähän jännittää, mutta ei siinä mitään, että ihan huikeet päässä jäälle pelaamaan. Että, Joo, sulla on muutama päivä ollut tässä jo Suomessa ja Heinolassa pelittojen mukana. Miltä on maistunut meno tuossa Mestisympyröissä? Kyllä on ollut ihan huikea, että joukkue on tosi mukava ja valmentajat on tosi mukavia, että on auttanut mua paljon päässä rytmiin ja niin poispäin, että ei ole mitään ongelmia ollut. Joo, ja se on varmasti jonkin asteista intohimoa lajista näyttää, että Kaliforniasta tulee Heinolaan Kajaaniin pelaamaan ensimmäisiä Mestis-pelejä. Ehdottomasti, että kyllä mä lätkää rakastan pelaa, että ihan intohimo tuun tänne pelaa ja näyttää mitä pystyn ja yritetään auttaa joukkueet voittaa toivottavasti mestaruus, että se on pääasia. Joo, tässä on muutama päivä oot ollut tuossa joukkueen mukana. Minkälaisia ajatuksia tuosta Heinolan pelittyjen ryhmästä on näiden ensimmäisten luistimen piirrojen mukaan? Joo, ihan huikea fiilis on niiden kanssa, että ne on ottanut mut sisään tosi hyvin ja valmentajat on ihan huikeita, että on pystynyt auttamaan mua hyvin ja opettaa mua kaikissa niiden pelityylissä ja miten pelataan tuolla jäällä, että innoissaan pääsen pelaamaan ja näyttää miten itse pystyn pärjää tuolla. Että. Joo, mitä apuja tuot tuohon joukkueeseen lisää, mitä on sinun omia vahvuuksia, mitä sanoisit niistä? Kyllä mä sanoisin, että mä oon koko kaukolon pelaaja, että pystyn mennä mihin vaan rooliin tarvii, että kyllä mä ainakin hyökkäysalueessa haluan auttaa yrittää saada maaleja ja tehdä tehoja siellä puolella, mutta samaan aikaan puolustus päällä, että mä otan kummatkin puolet aika tosissaan, että saa nähdä, että toivottavasti pystyn auttamaan joukkuetta niin paljon kuin pystyn, että sitten mennään.